Moi! Tämä on Raspberry Pi 3 Model B tietokone ja tänään mä näytän nopein ja helpon tavan, miten päästä alkuun tämän kanssa. Tämä video on tarkoitettu kaikille aloitteleville Raspberry Pista kiinnostuneille. Ei tarvi olla aiempaa ohjelmointikokemusta tai muutakaan kokemusta elektroniikkakorteista. Eli käydään kaikki tosi yksinkertaisesti läpi vaihe vaiheelta. Ja ideana on, että sä pääset helposti aloittaa tämä homma. Näistä Raspberry Pi-tietokoneista on muuten rakennettu ihan hirveän määrä erilaisia projekteja. Retropelikonsoleita, kauko-ohjattavia helikoptereita, robotteja, erilaisia kameroita, melkein mitä vaan. Sen takia kannattaa opiskella ohjelmointia ja elektroniikkaa, että voi rakentaa siistejä juttuja. Päädyin itse ostamaan tällaisen Raspberry Pi 3 Model B All-in-One kitin. Se kitti sisältää muovikotelon, totta kai tämän itse Raspberry Pi 3 kortin, virtalähteen, muistikortin ja pienen pussin ruuea. Tässä kyseisessä All-in-One kitissä tämä Raspberry Pi 3 kortti oli kiinni tällaisessa muovikotelossa. Sitä ei ole pakko varmaankaan ottaa siitä kotelosta irti. Tämä kotelo kuitenkin suojaa elektroniikkaa, että se voi olla tosi hyväkin siinä. Mutta mä halusin itse ottaa sen irti ja se lähti irti siitä tälleen varovasti vetämällä. Varmaan toisella kädellä pitää tuosta muovikuoresta kiinni. Ja sitten on se itse kortti. Ensimmäisenä otetaan tää muistikortti. Itse asiassa se itse SD-muistikortti on tää pieni täällä sisällä. Se lähtee vetämällä tosta ulos. Toiselta puolelta näyttää tältä. Käännetään tää meidän Raspberry Pi-kortti ja laitetaan tää SD-muistikortti tonne muistikorttipaikkaan. Se menee sinne ihan työntämällä. Seuraavaksi kiinnitetään hiiri, näppäimistö, näyttö ja virtajohto. Otetaan hiiri. Tässä on tää hiiren USB-lähetin. Laitetaan se vaikka tuohon USB-porttiin. Tästä löytyy siis 4 eri USB-porttia. Mä laitoin sen tuohon. Sitten on näppäimistön USB. Laitetaan se tuohon. Näytössä meillä oli kiinnittää HDMI-kaapeli. Tässä on tää Raspberry Pin HDMI-portti tossa. Laitetaan se sinne. Noin. Ja viimeisenä otetaan sitten tää virtalähde ja sen virtalähden johdon paikka on tuossa. Noin. Nyt päästäänkin sitten erittäin mielenkiintoiseen vaiheeseen. Eli laitetaan tämä meidän virtalähde kiinni pistorasiaan. Kestää muutama sekunti. Ja kas, meidän Raspberry Pi tietokone herää henkiin. Hyvältä näyttää. Seuraavaksi valitaan Raspberry Pi OS Full 32-bit suositeltu ja LibreElec RPI 2. Ja täällä alhaalla on Language. Se ehdottaa englantia, valitaan siihen Suomi ja Keyboard Fi, eli Suomi. Ja sen jälkeen Install. Varoitus, tämä asentaa valitun käyttöjärjestelmän koko SD-muistikortti tyhjennetään tätä ennen. Vahvistetaan kyllä. No niin, ja nyt meillä on tää Raspberry Pin työpöytä tässä.
Eli tätä ennen Raspberry Pi piti vielä käynnistää uudelleen, valita aikavyöhyke, valitsin itse siihen Suomi ja Helsinki ja yhdistää Wifiin, eli voit yhdistää se vaikka siihen kodin lähiverkkoon. Se kysyy verkon nimeä ja salasanaa ja sen jälkeen käynnistettiin vielä kerran uudelleen. Tämä voi siis haluta, että se käynnistetään 2 kertaa uudelleen, kunnes se boottaa tämän työpöydän tähän ja nyt kaikki on valmista. Voitaisiin ensimmäisenä tehdä vaikka testi, että meidän netti toimii. Täällä oikeassa yläkulmassa on tämmöinen sininen Wi-Fi-tunnus, se pitäisi olla sinisenä. Sitten vasemmassa yläkulmassa klikataan web browser, jolloin se avaa meille tämän selaimen. Siihen kirjoitetaan vaikka YouTube. Tässä voi mennä hetki, todennäköisesti menee kauemmin kuin mihin olet tottunut. No niin. Sitten haetaan vaikka toi Raspberry Pi 3 Projects. Install an operating system, but now what? What can you actually... Tadaa, netti toimii hyvin, hienoa. Seuraavaksi testataan, että meidän ohjelmointiympäristö toimii. Klikataan täältä vasemmasta yläkulmasta vadelman kuva, ohjelmointi, Tony Python IDE. IDE tarkoittaa sitä ohjelmointiympäristöä. Se aukeaa. Sitten kirjoitetaan tähän klassiset eli print hello world. Kaikki, jotka on joskus ohjelmoinut, tietää, että tämä tehdään aina ensimmäisenä. Save eli tallennetaan se hello nimellä. Painetaan OK. Ja selvä, sen jälkeen painetaan run. Käynnistää ohjelma ja tänne shelliin pitäisi tulla hello world ja näyttäisi toimivan.